Tervetuloa kuuntelemaan opastusta Pohjan pitäjästä sekä Raaseporin ruukeista. Opastus koostuu kolmesta osasta. Pohja ennen ja nyt, Fiskarsin ruukki ja Mustio. Vestnylenska kulttuursamfundet on laatinut opastuksen EU-projektina. Pohja ennen ja nyt. Tammikuun ensimmäisenä päivänä 2009 Tammisaari, Karjaa ja Pohja yhdistyvät Raaseporin kaupungiksi jonka väkiluvuksi tuli 28 000 asukasta. Paikka kuntien nimet ja identiteetti kuitenkin säilyivät ennallaan. Pohja on ollut asutusta ainakin 6000 vuoden ajan. Muinaismuistojen joukosta löytyy keihäänkärkiä, kivinujia sekä kirveitä eri aikakausilta. Pohjanpitäjän lahti oli luonnollinen kulkuväylä sisämaahan jo pronssia rautakaudella. Ruotsinkielisen väestön maahanmuutto tapahtui 1100-luvun alussa, jolloin rannikkoseutu oli jo pidemmän aikaa ollut suhteellisen autio. Pohjan pitäjä mainitaan ensimmäistä kertaa 1359. 1600-luvulla pohjassa tapahtui merkittävä muutos, kun pitäjään perustettiin useampi rautaruukki. Rikas turkulainen kauppias Jaakob Volle perusti 1630 ensimmäisen ruukin Antskuugiin. Vuonna 1649 kirjanpitäjä Peter Turvesti perusti Fiskarsin ruukin, josta tuli myöhemmin läntisen Uudenmaan merkittävin ruukki. Muinaisen pohjanpitäjän suurista maatiloista ainoastaan Brödtorp, Mörby ja Selviik ovat edelleen elinvoimaisia. Vestambakan tilalta pohjanpitäjän Selviikin kylästä kotoisin ollut Kristiina Abrahamin tytär on ainoa suomalaissyntyinen Ruotsin kuningatar, joskin vain lyhytaikaisesti. Hänet vihittiin kuningas Karle Knutin pojalle tämän kuolin vuoteellaan toukokuussa 1470, mutta sekä arvonimi että heidän yhteisen poikansa perintö hävisi sen sileän tien, kun Steenstyre vanhempi otti vallan ja mitätöi avioliiton. Pohjan kirkonkylä sijaitsee historiallisen maantien, Turusta Viipuriin johtavan kuninkaantien ja suojaisan merenlahden solmukohdassa. Näkymä pohjanpitäjän lahdelle on peittynyt kasvillisuuden ja rakennusten taakse. Pyhän Marian Harmaa kivikirkko rakennettiin muinaiselle uhria markkinapaikalle 1400-luvulla. Pohjassa on hyvin säilyneitä ruukkimiljöitä ja herraskartanoita sekä elävää kyläidylliä. Täällä vanhat perinteiset käsityöläistaidot sekoittuvat kansainvälisesti tunnettuun moderniin muotoiluun. Fiskarsin ruukki tunnetaan kansainvälisestikin taiteen ja muotoilun keskuksena. Mustion linna on yksi Suomen arvokkaimmista herraskartanoista – ja Bilnesista on tullut monipuolinen tapahtumakeskus. Vuodelta 1641 peräisin oleva vanha teollisuusmiljö Bilneesin ruukki toimii tänä päivänä erilaisten tapahtumien keskuksena. Siellä järjestetään yleisötapahtumia, yritystilaisuuksia ja konferensseja. Myös majoituspalveluja sekä ravintola- ja kahvilatoimintaa on laajennettu. Bilneesin ruukki on osa Suomen kansallismaisemaa. Ruukin perinteiset rakennukset ja kaunis näkymä mustion, joille tarjoavat ainutlaatuiset puitteet niin pienemmille kuin suuremmillekin tapahtumille. Vilneisissä on yli 350 vuoden puutarhaperinteet ja Suomen vanhin taimitarha. Vilneisistä on tullut Suomen korjausrakentamiseen tärkeä keskus rakennusapteekkeineen, varaosapankkeineen ja koulutusohjelmineen. Vierailu Fiskarsin mustion ja bilneesin ruukkialueella on antoisa elämys. Lisätietoja muun muassa www.raasepori.fi ja www.bilnaas.fi. Enemmän tietoa Fiskarsin ruukista tämän opastuksen osiossa 2 ja mustiosta osiossa 3. Fiskarsin ruukki. Vuonna 1649 perustettiin Fiskarsin ruukki. Tuolloin sai alkunsa myös Fiskars-yhtiön historia. Ruukki on nähnyt monta vaihetta raudanvalmistuksesta saksien tekoon. Nykyään se tunnetaan suomalaisen taiteen ja muotoilun keskuksena, jossa asuu ja työskentelee yli sata luovan alan taitajaa. Korkeatasoiset kokous-, majoitus- ja ravintolapalvelut sekä työpajat ja myymälät tarjoavat kävijälle nähtävää ja koettavaa kaikkina vuoden aikoina. Ruukin läpi virtaavaa jokea ympäröivät mäet ja laaksot. Alueella on Suomen oloissa ainutlaatuinen puusto. Siellä kasvaa valtavia ikivanhoja jalolehtipuita sekä muilla seudulla harvinaisia havupuulajeja. Fiskarsissa maisemissa liikkuessaan ei voi olla huomaamatta ruukin miljöön rikasta linnustoa. Fiskarsin maisemaan kuuluvat erottamattomasti jokisorsineen, tornikello ja ruukin pääraitti naakkoineen, lehdot kerttuineen ja muine kesän mestarilaulajineen sekä kylää ympäröivät mäet metsälintuineen. Fiskarsin ruukin historia Fiskarsin ruukin perusti hollantilainen Peter Turveste 1649 kuningatar Kristiinan privilegioilla, joilla hän sai oikeuden valmistaa valettuja ja tauttuja tuotteita tykkää lukuun ottamatta. Samana vuonna hän sai myös luvan perustaa Fiskarsiin masuunin ja kankivasaran, Lähistöllä sijaitseva Anskugin ruukki oli päätynyt turvesten hallintaan jo joitakin vuosia aiemmin. Pohjanpitäjästä tuli 1600-luvulla Suomen raudanvalmistuksen keskus. Vuonna 1640 perustettiin Anskugin ruukki, 1641 Vilneesin ruukki ja Fiskars siis 1649. Lähiympäristössä sijaitsivat jo aiemmin perustetut Mustion ja faagerviikin ruukit. Pohjanpitäjä ympäristöineen oli seutua, jolla oli käyttämätöntä vesivoimaa sekä runsaasti metsää puuhiilen valmistamiseen. Seutu oli siis erittäin otollinen paikka rautaruukille. Fiskarsissa valmistettiin etupäässä kankirautaa vientiin, mutta siitä tehtiin myös nauloja, lankaa, veitsiä, kuokkeja, raudotettuja pyöriä sekä valutavaraa, kuten patoja ja paistinpannoja. Eniten ruukin kehitykseen vaikutti kuitenkin Juhan von Julin kolmen vuosikymmenen ajan vuodesta 1822 lähtien. Hänen johdollaan toiminnan painopiste siirtyi raudanjalostukseen. Hänen aikana ruukkiin perustettiin muun muassa Suomen ensimmäinen hieno ja konepaja. Teollisuuden lisäksi Juliin kehitti ruukin maataloutta ja metsänhoitoa. Fiskarsin ruukki oli edelläkävijöitä myös terveydenhuollon ja koulutuksen saroilla. Fiskarsin perustettiin niin ikään vapaa-palokunta. Rautatie. Fiskarsin rakennettiin maamme ensimmäinen todellinen kapea raitainen rautatie 1890. Radan pituudeksi tuli 5,5 kilometriä ja se johti Pohjankurun satamaan. Veturin melko pienen vesisäiliön vuoksi jouduttiin joskus ottamaan kotimatkalla vettä Boribyyn järvestä. Kesäisin veturi aiheutti usein vaivaa palokunnalle kipinöiden sytyttäessä metsäpaloja. Ensi alkuun hoidettiin vain tavarakuljetuksia, mutta myöhemmin myös henkilöliikennettä, kun käyttöön otettiin niin kutsut pilettipenkit. Tunnetuimpia matkustajia olivat varmaankin kenraalikuvernööri Bobrikov ja oma marsalkkamme Mannerheim. Fiskarsin vapaaehtoisen palokunnan talon vieressä seisoo nykyään vihreäksi maalattu höyryveturi Pikkupässi, joka liikennöi aina vuoteen 1952 saakka. 1900-luku 1900-luvun lopussa Fiskars oli monialayritys, joka metallitelusuuden lisäksi valmisti muun muassa nostureita, lipputankoja ja elektroniikkaa. Yhtiön kansainvälistyminen voimistui, kun Yhdysvaltoihin perustettiin ensin Saksitehdas vuonna 1977 ja sitten tytäryhtiö Fiskas Brands Inc vuonna 1984. 1980-luvulla myös ruukin toimintoja järjestettiin uudelleen. Teollinen toiminta vaati ajanmukaisempia tiloja ja kun tuotantorakennuksia siirrettiin Vilneesiin, monia kiinteistöjä jäi tyhjilleen. Vähitellen Fiskarsiin onnistuttiin houkuttelemaan käsityöläisiä muotoilijoita ja taiteilijoita. Taiteilijoiden osuuskuntaan kuului nyt yli sata jäsentä. Suurimmat ammattiryhmät ovat puusepät, keraamikot, teolliset muotoilijat ja kuvataiteilijat. Tänään Fiskars-konserni on kansainvälinen yhtiö, jonka toiminta rakentuu kuluttajalähtöisesti vahvojen ja rikosbrändien avulla kasvaen. Konsernin kansainväliset pääbrändit ovat Fiskars, Iittala, Arabia, Hakman, Gerber, Silva ja Buster. Rakennukset Fiskars eroaa arkkitehtuuriltaan täysin muista suomalaisista kylistä. Yhdyskunta on rakennettu kolmen Fiskarsin joessa olevan kosken rannoille. Rakennukset ovat pääosin 1800-luvulta. Niitä ovat olleet suunnittelemassa muun muassa Engel, Viik, Granstedt ja Aspelin. Ruukin keskustalla on kaupunkimainen leima, komeinen, lähes 200-vuotisine herraskartanoineen ja tuotantolaitoksineen. Steenhuset, eli kivimuuriksi kutsuttu ruukin päärakennus, oli alunperin omistajan asunto ja ruukin hallinnollinen keskus. Nykyään rakennus on yhtiön edustuskäytössä. Kuparipaja rakennettiin alunperin vuonna 1818. Kuparipajassa on nykyään näyttelyä myymälätilaa tilaa sekä ravintola. Viljamakasiini rakennettiin kuona vuonna 1902, ja se on toiminut näyttelytiloina vuodesta 1996 lähtien. Punatiilinen tornikellarakennus rakennus vuodelta 1826 oli alunperin koulu. Rakennusta korotettiin, ja se sai toiseksi siivekseen tallirakennuksen. Samalla sen katolle nousi puinen kellotorni, joka on aito könnin kello. Tänään rakennuksessa on asuntojen lisäksi myymälöitä ja näyttelytiloja. Värsyiset majatalo vuodelta 1836 palvelee edelleen vieraitaan ravintolana ja hotellina. Uusi hotellirakennus Värsyysetin ja Lukaalin välillä on vuodelta 2003. Mustio. Mustiolla on ollut asutusta jo kivikaudella. Asiakirjassa Mustio mainitaan vuonna 1351 ensimmäisen kerran. Jo 1400-luvun puolivälistä alkaen on mustion joessa vesivoimaa käytetty kaupallisiin tarkoituksiin. Vuodesta 1560 alkaen Mustion kosket pyörittivät Juhana Herttuan perustamaa rautaruukkia. Raudan valmistus jatkui aina vuoteen 1901 saakka, jolloin siirryttiin paperimassan valmistukseen. Tänään Mustion tehtaassa valmistetaan metallituotteita. Linderin perheen omistukseen mustio tuli vuonna 1750 vuorimestari Magnus Linderin mentyä naimisiin silloisen omistajan tyttären kanssa. Heidän poikansa Magnus Linder rakennutti puulinnan kustavilaiseen tyyliin vuosina 1783-1792. Talo edustaa tyylisuunnaltaan siirtymäkautta rokokoosta uusklassisuuteen ja sisustus on kokonaan kustavilainen. Rakennus on yksi Suomen suurimmista ei-kirkollisista puurakennuksista sekä maamme ensimmäinen rakennus, johon tehtiin kaksinkertaiset lasiikkunat. Tämän päivän englantilaistyyppinen linnanpuisto eroaa alkuperäisestä 1700-luvun barokkipuistosta täysin. Vapaa herra Fridolf Linderal Svartto, joka omisti mustion 1800-luvun jälkipuoliskolla, istutti harvinaisia puita puistoon. Vielä tänäänkin kasvaa puistossa sellaisia harvinaisuuksia kuin korkkipuu ja amerikkalainen jalopähkinä. Valkoinen siipirakennus on vuodelta 1840 ja sitä laajennettiin huomattavasti pari vuosikymmentä myöhemmin arkkitehti Albert Edelfeltin piirustusten mukaan. Tänään se toimii hotellina. Puutarhamäen rakennukset sekä uusgoottilaista tyyliä edustavat portti, talli ja vaunuvaja ovat kaikki 1800-luvulta. Harmaakivistä rakennettu ruukin viljamakasiinin alaosa on 1700-luvun alusta. Kaikki muut ruukinkadun rakennukset sekä Forströmska-villan ovat 1700-luvun lopulta tai 1800-luvun alkupuoliskolta. Nykyinen ruukinkirkko otettiin käyttöön 1761 ja se korvasi 1600-luvun lopulla rakennetun vanhan kirkon. Mustion linnan värikkäin patruuna oli kamariherra Jalmar Linder. 1862-1921, joka oli oman aikansa rikkain mies ja omisti suuren maaomaisuutensa lisäksi seitsemän autoa jo ennen ensimmäistä maailmansotaa. Mustion linna on jälleen Linderin perheen omistuksessa. Kartadon myytiin vuonna 1940 AB Svartobryk Oylle. Jalmar Linderin veljenpoika Magnus Linder osti Mustion linnan puistoineen takaisin suvulle vuonna 1985. Tällöin alkoi mittava restaurointityö, jonka aikana rakennukset ja puisto kunnostettiin, tehtiin uusgoottilainen terassi ja kadonneiden huvimajojen tilalle rakennettiin uudet. Puistoon on tämän jälkeenkin tehty vielä muun muassa puro, lummellampi, putous ja lummepolku. Mustion linnassa on nykyään kokous- ja hotellitoimintaa, museo sekä ravintola. Mustion linnan tunnetuin kummitus, niin sanottu valkoinen rouva, oli Charlotta Hiisinger Fagerviikista. Hänen miehensä kreivi Maurits Axel Levenhaupt lähetti vaimonsa usein sisarensa luo mustion linnaan lepäämään heikkojen hermojen takia. Välillä hänet jopa suljettiin keittiöportaiden vierellä olevaan pieneen huoneeseen, jossa hän myöhemmin kuoli. Hänen sanotaan kuljeksivan suuressa juhlasalissa kaksi palavaa kynttilää käsissään. Hänet on kuulema myös nähty kirkonmäellä ja mustionjoen rannan tuntumassa. Mustion linna on avoinna yleisölle. Aukioloajat, opastukset sekä lisätietoja löytyy nettisivuilta www.mustionlinna.fi.